Eli kohta alkaa täällä Ahlaisten Ahjolassa kaatuneiden muistopäiväkonsertti, jossa esiintyy Ahlaisten laulunlyömät. Taisto Paattiniemi, mistä syntyi idea pitää konsertti kaatuneiden muistopäivänä? Idea syntyi siitä, että kun laulunlyömät on pitänyt 30 vuoden aikana kevät- ja syksykonsertin, niin nyt katsottiin, että tämä olisi sopiva ajankohta, kun on sodasta 75 vuotta ja on tämä kaatuneiden muistopäivä, niin nyt olisi hyvä laulaa näitä sota-ajan lauluja. Aivan. Mitä kaatuneiden muistopäivä merkitsee teille? Kaatuneiden muistopäivä varmasti merkitsee meille kaikille ihan samaa kuin kaikille suomalaisille, että meillä on itsenäisyys. Kiitoksia. Koskematon ja ihan